Voisiko tehdä jotain muuta? Ei pysty pelkäskään. Heippa! Mä en kuuntele sua. Mikäs paikka tää on? Mitäs sä ajattelet? Et sä voit luottaa noin vai? Tää on mun aloittaja, joten... Tipas. Mä voin olla täällä, jos mä haluan. Sanoin, mene pois. Sehän nähdään. Treeni oli hyväksi. Oletko sinä ollut täällä kylää? Mulla on ollut aika rankka päivä, mutta kyllä se varmaan käy. Okei, kiitti. Mulla on sulle yllätys. Haluatko sinä pelaa mun kanssa tätä zombipeliä? Vitonen. Mikä sinne tuli? Miksi tämä toimii?